Jos nykyihminen kuulee sanan rotuhygienia, niin riippuen siitä, missä määrin asioita tuntee, niin sana ehkä herättää ihmetystä, kummastusta tai sitten jopa puistatusta. Mutta maailmansotien välisenä aikana erilaiset rotuhygieniset ohjelmat ne olivat hyvin tavallisia kehittyneissä maissa. Ja itse asiassa oli hyvin tavallista, ja tästä nyt esimerkkinä voidaan vaikka sanoa tuo rakas länsinaapurimme Ruotsi, että sellainen väestönosa, joka katsottiin, että sen lisääntymistä ei ole syytä sallia, niin vaikka vaan pakkosterilisaatiot ja pakkoabortit olivat keinovalikoimassa. Ruotsissa rotuhygieninen instituutti oli toiminnassa pitkään toisen maailmansodan jälkeenkin. Natsi-Saksa puolestaan veti tällaiset toimenpiteet aika lailla sinne äärimmäisyyteen saakka, ja eräs holokaustin ja muiden suurten rikosten varjoon jäänyt se tapahtumaketju onkin tämä Saksan eutanasiaohjelma, joka oli ohjelman Aktion T4 alla. Tässä esityksessä käyn läpi tätä monelta osin historian hämäriin jäänyttä rikollista toimintaa, jota Saksassa harjoitettiin toisen maailmansodan alusta sen loppusuoralle saakka. Virallisen saksalaisen propagandan mukaan kyse oli eutanasiaohjelmasta. Todellisuudessa kyse oli ei-vapaaehtoisesta eutanasiasta, eli käytännössä ihmisten tappamisesta. Alkuvaiheessa sen uhreina oli pelkästään lapsia, ja monessa tilanteessa huoltajat sitten eivät saaneet tapahtumasta tietää yhtään mitään, tai heiltä pakottamalla pakotettiin suostumus siihen. Tämä ohjelma oli aivan valtakunnan ylimmän johdon toiveesta ja myötävaikutuksella tapahtunut, ja itse Hitler oli tässä mukana hyväksymässä sitä. Tarkoituksena oli ikään kuin puhdistaa tämä saksalainen kansa sellaisesta aineksesta, jonka lisääntyminen ei ollut toivottavaa, ja toisaalta natsien armottomassa maailmassa myöskin nähtiin, että tällaiset ihmiset, jotka olivat hoitolaitoksissa, niin heidän elämänsä oli elämälle arvotonta ja kuormitti vain muuta yhteiskuntaa. Itse asiassa yksi korkea-arvoista saksalaista lääkäreistä, en nyt hänen nimeänsä muista, aivan julkisestikin ihmetteli sitä, kun syyskuussa 1939 käynnistyi sota Puolaa vastaan, että kuinka Saksan kansan nuorten miesten parhaimmisto taistelee ja kuolee Puolassa samalla kun sitten hoitolaitoksissa ylläpidetään sellaisten elämää, jotka ovat pelkkä kuorma muulle yhteiskunnalle. Alkuvaiheessa tämä tosiaan kohdistui vain lapsiin, mutta verrattain nopeasti sitten tämän Aktion T4 alaisuudessa ryhdyttiin systemaattisesti tappamaan myöskin muuta väestöä. Se laajeni ulottumaan myöskin psyykkisesti sairaita, kuten esimerkiksi skitsofreenikkoja, mutta myöskin masennuksesta kärsiviä, epileptikkoja, sokeita, kuuroja ja niin edelleen. Eli sellaista väestöä, joka oli joko natsivallan näkökulmasta kelvotonta tai sitten pelkkiä elättejä. Sodan jälkeen, kun näitä tapahtumia tutkittiin, niin nämähän olivat osa toisaalta Nürnbergin oikeudenkäyntien tuomioita ja niihin liittyviä ratkaisuja, mutta myöskin ihan omia itsenäisiä tuomioita sitten esimerkiksi, jossa tuomittiin lääkäreitä osallisuudesta tähän ohjelmaan. Sodan jälkeen alun alkaen selvisi se, että ohjelmassa olisi surmattu jonkin verran yli 70 000 ihmistä, mutta sitten kun Itä-Saksan arkistot avautuivat ja niitä päästiin tutkimaan ja sairaala-arkistoja tutkittiin, niin tänä päivänä tiedetään, että ohjelmassa murhattiin kaiken kaikkiaan ainakin noin 200 000–300 000 ihmistä. Alkuvaiheessa pelkkiä lapsia, mutta sitten myöskin tällaisten etnisten syiden perusteella myöskin tämän ohjelman piirissä, siis keskitysleirijärjestelmän ulkopuolella surmattiin ihmisiä. Ja jälki oli todella tylyä. Vuoden 1941 loppuun mennessä eräiden arvioiden mukaan joka kolmas Saksan psykiatristen laitosten potilas oli murhattu tämän ohjelman piirissä. Käytännössä siis, jos tilanne oli sellainen, että lääkärit arvioivat, että tämä ei ole tästä työkelpoiseksi toipumassa tai tila on synnynnäinen ja pysyvä, niin
todennäköisesti sitten henki pois ja sillä hyvä. Tämä oli myöskin monelta osin myöhemmän kansanmurhaamisen ensiaskel, ei pelkästään sen osalta, että kun 22. päivä syyskuuta ensimmäiset murhakokeilut tehtiin, se, että kyse ei ollut vain siitä, että Saksa alkoi toimenpanemaan tällaista, vaan itse asiassa tämän Aktion T4 puitteissa myöskin testattiin näitä teloitustapoja. Ensimmäiset kaasukammiot rakennettiin, myrkkyruiskeita kokeiltiin ja niin edelleen. Eli oikeastaan voisi sanoa, että tämä Aktion T4 oli holokaustin startti, vaikka virallisesti se alkoikin hiukan toisenlaista taustaa vasten ja toisenlaisilla tavoitteilla, mutta ne keinot, joilla ihmisiä murhattiin, olivat sitten aivan niitä samoja kuin mitä holokaustinkin yhteydessä käytettiin. Tämä on osa tätä Saksan rikosten vyyhtiä, ja kun holokaustista puhutaan ja muistetaan, että noin puolet Saksan tuhoamisleirien ja muiden laitosten uhreista oli ei-juutalaisia, niin nämä Aktion T4 uhrit ovat juurikin näitä. Mutta koska kyse oli suurelta osin lapsista, huomattavilta osin loppujen osalta vammaisista, mielisairaista ja niin edelleen, niin puhumme väestöryhmistä, joiden ääni nyt ei tämänkään päivän maailmassa niin kovin hyvin kuulu, niin samalla tavoin on myöskin tämä heidän kohtalonsa jäänyt hämäriin myös tämän Aktion T4 osalta, kun vuosikymmeniä on kulunut. Kuvassa on Nürnbergin oikeudenkäynnistä Viktor Hermann Brack, SS:n jäsen, joka tuomittiin lopulta sitten sotarikoksista. Hän oli yksi näistä kolmannen valtakunnan väen ihmisistä, jotka toimivat myöskin todistajina tämän Aktion T4 osalta. Hänen todistajanlausuntonsa kytkeytyvät sitten siihen, että saatiin myöskin muita tuomittua. Nämä oikeudenkäynnit kuitenkin tietyltä osin ainakin oikeudentajun näkökulmasta jäävät hiukan lyhyeksi, sillä kyseessä oli valtava operaatio, joka toteutettiin saksalaisen terveydenhuoltojärjestelmän puitteissa ja sen liepeillä. Suurin osa sen konkreettisen likaisen työn tekijöistä oli lääkäreitä, sairaanhoitajia ja muita terveydenhoitojärjestelmän palveluksessa olevia. Niinpä siinä sitten kävikin sillä tavalla, että vain kaikkein raskaimpiin rikoksiin syyllistyneet toimintaa organisoineet, niin kuin Viktor Brack esimerkiksi, heidät tuomittiin ja he rangaistiin. Vaikutukset olisivat tietysti Saksan terveydenhuollolle olleet hyvin raskaita, jos terveydenhuoltojärjestelmässä oltiin jaettu kovin paljon näitä tuomioita, mutta itse asiassa suurin osa lääkäreistä ja sairaanhoitajista, jotka osallistuvat tähän toimintaan, heitä ei koskaan rangaistu, ja he, joita rangaistiin, niin ne olivat varsin kevyitä seuraamuksilta, ja he saattoivat jatkaa sitten ammatissaan verrattain nopeasti useimmissa tapauksissa ilman sen kummempia ongelmia. Tässäkin ehkä näkyy tämä, että toiset ihmiset ovat tasa-arvoisempia kuin toiset, ja kun uhrit olivat lähinnä lapsia, vammaisia, mielisairaita ja niin edelleen, niin ei ollut sellaisia tahoja vaatimassakaan syyllisten rankaisemista kuin mitä muuten oli. Keskitysleirien toimintaan osallistuneita ja kansanmurhiin osallistuneitahan sittemmin kyllä tuomittiin aina 2000-luvulle saakka, mutta tämän Aktion T4 osalta tilanne oli sellainen, että pääosa syyllisistä, jotka toteuttivat näitä rikoksia, välttivät rangaistuksensa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanavan seurantaan ja lopuksi sitten 4 toiseen maailmansotaan tai sen taustoihin liittyvää videota, jotka käsittelevät hiukan historiaa hämäriin jääneitä aiheita. Laittakaa kanavan seurantaan.